sen poika pulahtelloo tonne tuota niinku jortsuun. Ottaa tosta sauna alle ja painaa tosta noin kuule suoraan Suomenlahden yli siitä kuule ja lähetään. Onks toi juna-asema? Joo, tultiin tänne Heidin, minne? Sedanmaa. Joo, ihan sikahieno talo. Ja tota, tajuttiin tässä, kun ylämäkeen olisi pitänyt parkkeeraa, niin käsijarru on rikki. Joo, eihän tätä. Joo, hommi. Tähän ei tähän voi jättää. Saa nähdä, mitä käy. Tähän päättyy tie. Tuolla me asutaan. Mumma asuu tuolla. Tänään tuolla. Huomenna, jos saat mennä. Eli jos siis masentunut, kun ei pääsy kauppaan mukaan, niin kaikki on nyt synkkää ja ikävää. Ja vaan toinen kiveksistä on seivattu ja ei kauheat. Ei mitään. Juu, tänään ollaan Jyväskylässä Toivolan vanhalla pihalla. Kohta vedetään. Kahon mua, kun mä kahon sua. Saanko mä vähän kanssa? Se on kivaa. Se oli kaikki purkautu. Kiitos. Ei. Hän lähti kylille. Okei, yhden kerran vielä. Ai vittu! Eli teinä ajaa sen karkuun seuraavaksi. Kädet ylös tämän! Näyttelijät meni Lidliin ostamaan olutta ja Patisella on nyt autobille täällä, eli tämmönen kuohuviini. Ja tota, oho, kyllä mä sen kerään sen roskan. Ei kertaa roskata, me ollaan siis... Tulee autokin viereen, autko sit tippuu. Kyllä tulee Pauli helvetin hyvää kuhaa tuolta vai mitä? Mähän ei syö paloa. No, mutta musta vähän tuntuu, että meidän Paulista on tullut tollanen vegaani. Hyvää yötä Jyväskylä. Mä ollaan nyt menossa nukkumaan. Tää on tota... Mikäs tän baarin nimi?